Tervehdys arvoisat katsojat. Täällä ollaan jäähallin kupeessa. Onpa kaunis päivä tänään, aurinko paistaa. Ja mä en kyllä näe tästä yhtään mitään, kun aurinko paistaa. Ja tästä puhelimesta näkyy vaan oma naama. Mutta joo, niinhän se kuvateskin tietty näkyy. Tapparan logo tuo jossain näkyy. Tappara on mennyt kesälaitumille, mutta täällä on hyvä lämmin paikka vähän ottaa aurinkoa. Tuo Tappara. Liiput liehuvat vielä. Joo. Ei tosi lämmin on tää torstai. Hela torstai tänään kyllä. Eli hiattomassa paidassa nyt mennään tää päivä fillarilla. Ja. Katsotaan mitä sitä huomenna tehdään. Huomenna voi mäkin kaivaa simmarit tärkistä ja alkaa ottaa kunnolla aurinkoa, jos tähän malliin jatkuu nämä ilmat ja niin kai ne jatkuu. Mitäs tuolla lukee? Jäähalli. Joo, täällä oli aikamoiset meiningit joku aika sitten. Nyt on hiljaista, mutta aurinko on lämmin. Ja näin, hauskaa helatorstain kaikille katsojille.